No niin. Kohta käännytään tonne järvenpään suuntaan sitten vielä enempi tommosta maalaiskylätietä pitkin. Tää itse asiassa kiertää semmosen noin 30 kilometrin lenkin tämä koko matka, ja sen on itse monesti kiertänyt ja käynyt kattelemassa siellä eri paikkoja. Siellä on tosi paljon kaikkia kivoja eräpaikkoja ja on myös paikkoja, mitä en nyt katsonut ollenkaan. Lisäksi täällä on valtion metästysmaat, missä meikäläisellä on ainiainen lupa niin sanotusti. Eli olen moneen kertaan ostanut sieltä kausilupia ja sitten pari vuotta sitten anoin vakituista lupaa ja sitten sen sain. Kuten muun muassa näette, niin tuolla päin olisi kesäkirkko. Sinne ollaan monesti ajettu reellä. Sekin on ihan kiva, mutta me ei nyt mennä sinne. Elikkä tämmöstä tietä lähdetään eteenpäin ja kohti koskea. Tässä kevään aikana tuun varmaan näyttämään täältä suunnalta monia semmosia kivoja paikkoja, missä käydään. Ja muun muassa yksi laavu, mistä sai vihiä ja missä en ole koskaan edes käynytkään. Niin ihan kiva siellä käydä. Ja toki sitten syksyllä varmaan me täällekin pääsette. Nyt tää kuvaus on tämmöstä nykiimistä, kun haskit on mukana. Mutta matka jatkuu koskea kohti. Hei. Taitaa olla haskeista mukava, kun lähdetään retkeilemään. Joo. Ja sitten tähän asti tuli kieltolappu. Elikkä Nämmenkoski, Nämmenmyllykoski on yksityisaluetta, ja täällä sitten aina lukee lappusia, mihin ei saa mennä, mutta osittain täällä voi käydä kosken kuohuja ihailemassa ja tuonne lähemmäksikin päästäs, mutta täti on unohtanut tällä kertaa lumikengät kotiin, että täällä on polut niin lähestulkoon tallaamattomia tällä hetkellä, että ei ole paljon ihmisiä ollut kulkemassa, mutta ehkä mä nyt vähän tässä on joku kävellyt tuohon kyltille asti, ja minäkin sen verran uskalla ehkä siihen, että mulla vuotaa tällä hetkellä mullu kengätkin suomeksi sanottuna. Eli ne on nyt kyllä ihan täynnä lunta. Kuka sanoikaan, että metsään tarvisi lumikengät vielä. Ei! Koiratkin nykäisee ihanasti. Mutta tämmönen tapaus. Tänne tosissaan rakennettiin muutama vuosi sitten uudet kalaportaat, ja sitten toi kosken alaosa, missä vanha mylly, niin se vapautettiin kokonaan. Mennään sinne sitten tuossa vähän myöhemmin. Ja sitten tähän on istutettu uutta kalaa sen jälkeen. Voi että, jos mä pääsisin tuonne, tuolla on tämmönen hauska puu. Mä koitan jättää koirat kiinni tähän, tai sit mä yritän kikkailla jotenkin tonne. Kun mä pääsisin tonne puun luokse, niin mä saisin
paremmin kuvattua teille. Mutta ei kuvata sitä, kun mä kikkailen tonne. Se voi olla persemäkeä. Pyllymäkeä. Noniin. Täällä ollaan. Ei siitä ollut yhtään vaikea tulla. Ja haskitkin uskoo, että ei vedetä. Mutta tän enempää ei vitti höpötellä, kun mieluummin kuvaan tota kaunista koskea. Höpöttelen. Jep. Elikkä tämä on tämä koske yläpää. Yläpää, missä on toi kalaportaat sitten tuolla padolla. Ja nyt seuraavaksi lähdetään sitten tonne alapäähän. Alaossa. Aika hienon näköinen toi muuten toi jää tossa vielä. Toi vesi, kun se tulee tuolta jäitten alta, niin on kyllä ihan törkeä siisti. Haskit nauttii. Ne nauttii tästä elämästä ja tykkäävät retkellä. Ne on kyllä ihan parhaita retkikavereita nämä pojat. Tarmo on sitä mieltä, että itse on alettava rannanruoppaushommi. Hei, kuulkaas jätkät. Lähetään tonne ihan pikkusen ylemmäksi tästä VR:ltä. Lähetään kahvinjuontiin. Jutellaan sit lisää ihmisille, eikä vaan. Kyllä maistuu kahvi ja lentää pitkin syliä. Joo. Koirien kanssa on aina draamaa. Niiden kanssa kuvaaminen ja kaikki on vähän erilaista. Sitä voi jokainen käydä kokeilemassa. Mutta tästä paikasta. No niin. Elikkä meidän Tarmolla on nyt kyllä ihan hirveästi virtaa. Saanko mä mitään höpötettyä silleen, että mua ei kiskasta tonne koskeen mukaan. Elikkä tää paikkahan on Mämmenkoski, Myllykoski, miksi sitä nyt sanotaan. Varmaan Mämmenkoski näillä, no ainakin noissa kylteissä luki. Ja tämähän on yksityisaluetta, eli tonne vanhalle myllylle sumulle, niin ei saa lähteä vissiin pomppimaan eikä ihmettelemään eikä sen koommin kuvailemaankaan. Mutta miksi tänne nyt sitten päätin tulla kattelemaan ja istuskelemaan ja juomaan kahvia, niin on se, että itse tykkään katella
virtavaa vettä ja veden vapauttaja. Se silleen tavallaan jollain kosti rauhoittaa mieltäkin. Ja tämä ja sitten toi häränvirta on semmosia, mitkä on niitä itsellä lähellä olevia. Paikkoja, missä se vesi sitten virtaa vapaasti. Ja tästä paikasta itse asiassa, täällähän ei saa kalastaa, mutta eräs henkilö oli saanut yksityisesti kalastaa täällä ja joissain kirjoituksissa on lukenut, että tämä paikka oli hänen tämmönen kuuluisa mietiskelypaikka. Ja itse asiassa tuolla myllyn takana on laavu ja se laavu on ollut vissiin tämä niin sanottu mietiskelypaikka ja olemispaikka. Tämä henkilö, joka täällä on kalastellut ja mietiskellyt, on Urho Kalevi Kekkonen itse asiassa. Että meidän valtion päätöksiä on tehty tällaisissa maisemissa joskus. Mikäs siinä? Kyllähän tässä ihan ajatukset sillä konstin lepää ja jalatkin ehkä eilisen hiihdon jälkeen. Joo, mutta tämmönen retki oli meillä tänään vähän lyhykäisempi. Tänne tosissaan ei ole mulla kotoa kuin se vajaa 5 kilometriä ja sitten kohta kävelen sen takas sen vajaan 5 kilometriä, että tosi lyhyt tämmönen, ajattelee, että haskeille semmonen hyvä lauantaipäivälenkki. Tarmon mielestä on kyllä hirveän kivaa kaikki rannanruoppaukset ja en tiedä mikä tuollakin kivenkolossa nyt asuu, kun se on kaivettava esille. Joo, niillä on kauheasti aina kaikkea puuhastelua, kun lähetään jonnekin. Energinen rotu. Mutta äärimmäisen kiva. Niin. Eikö se ole mukavaa, Tarmo ja Tassu? Mukavaa on. Onne mukavia. Haskylät ja kaikki muutkin koirat ja eläimet. Mutta seuraavassa videossa nähdään. Minä jatkan kahvijuontia. Morjens!